No niin, tervepä terve vaan kaikille. Joten, apua, en usko. Siis tämä aloitus meni tosi hyvin. Elikkä siis me saatiin noi päivitetyt satulat, tai siis päivitetyt satulat. Me saatiin estesatula tähän peliin, joka on ollut esimerkiksi Lindalla, niin Meteorilla. Joten me saatiin myös itekin sitten tää estesatula tänne peliin. Ja nyt mä menen katsomaan, että minkälainen se on. Ja jännityksellä vilkasen. Ei, mulla ei ole rahaa siihen. mä säästän SC:tä, ja se maksaa, kuulemma satulat maksaa 110, joten en osta sieltä mitään. Mutta mä vähän tsekkailen, mä otin Angel Crushin, eli Antin. Mun mielestä se oli Antti. Hyvä, kun mulla on niin paljon hevosia, että mä en muista niitä lempinimiä. Mutta kuitenkin, mä otin Angel Crushin niin mukaani sen takia, että mä säästän tosiaan tässä rahaa juuri siihen appissa olevaan väliaikaisesti myytävään hevoseen. Ja juuri sen takia mä ostan sen ennen Accoltechejä, jotka tuli, niinku kaikki tuli viime viikolla, niin mä ostan tän suomenruotsalaisen näköisen tämmöisellä modelilla olevan hevosen eka, koska se on justiinsa se on ensimmäinen päivä heinäkuuta asti voimassa siellä myytävänä. Niin jos mä ostaisin nyt Accoltechin, niin mulla ei olisi varaa säästää, tai kun mä en kerkeisi säästää siihen appin hevoseen, joten mä ostan sen eka. Ja mä ajattelin, että mä ostan sille sitten tästä niin sen estesatulan, joten mä käyn katsomassa vähän, että minkälaisia vaihtoehtoja siellä on. Ja että kuinka ne sopii tälle pohjoisruotsalaiselle edes. Ja sit siellä on myöskin väliaikaisesti uusi rata, joten käymme sen tsekkaamassa, jos saamme. Eli siellä on myös toi Linda on myös siellä radalla ilmeisesti. Mutta tosiaan, ne on Moorissa myynnissä ne satulat, joten käydäänpäs tsekkailemassa. Vaikka minulla ei ole varaa niin ostaa, niin käydäänpäs kuitenkin katsomassa. Hei. No niin. Ylläri pylläri. Tosiaan, moni on kysynyt, että... Joo. Moni on kysynyt, mitä tuo tarkoittaa, että ne on mustia nämä kaikki paikat. Se on just se, että datat eivät ole kerinneet vielä ladata, ja nyt mulla latas, joten yes. Ai niin, also, hei, tässä sai uuden esineen. Housut. No tommoset, en mä itse asiassa... mennään. Ne on vaan ihan tommoset perusesitte. Ihan tuolla on kivat varusteet tälleen, mut niinku, ja ne on kivan näköisiä, mutta ne ei sovi Caitlynille. Joten, joo. Tak on tossa. Niin, katsotaanpas. Angel Grass. Lopeta. Pyöriminen. Kiitos. Kiitos. Pysy paikallas. Okei, cool. Nää huovat on ihania. Toi pinkki varsinkin. Harmi, että täällä ei ole sinistä ainakaan vielä. Koska sillä tosiaan on musta. Se on muuten musta, mutta sit sillä on sinistä harjassa. Joten olisi ollut kiva saada sille niinku sininen harja. Onpas tää. Tässä on tosiaan tää yleissatula. Mutta tosiaankin tosi outo tää este. I mean, tosi outo. Se on tosi kapee. Tän pitäis... Hyvä kun mä en pysty nyt näyttämään tätä silleen, mutta niinku... Tässä on tää osa. Tää siipi. Tää siiven pitäis olla tosi paljon niinku erilaisempi. Se on näillä hevosilla esimerkiksi mitä... Onko se vaan sit Suomi... Ei kun se pohjoisruotsalaisella niinku tän näköinen. Olisiko se jollain muulla rodulla niinku erilaisempi? Koska esimerkiksi tuossa kuvassa on Vuonis, jolla on tää satula. Ja se on aivan erilaisen näköinen. Tää näyttää tosi kapeelta tän kanssa. Niinku en pysty. Ihan sikakapeelta.
Mä tiedän, pystyisikö mä edes elämään tämän satulan kanssa. Joten saattaa olla, että mä en ostakaan tätä sille pohjoisruotsalaiselle. Vitsi, tää on muuten jännä. Et niinku Akaltekillä se on kuulemma tosi paljon edessä, siis oikeesti. Noi laittoi kuviakin tonne. Niin. Siis ihan sika paljon edessä. Ei, kyllä se on kaikilla roduilla näköjään tommonen ihme kapee. Tosi hämmentävä. Koska ei sen pitäisi niinku, jos te googlaatte ihan niinku tosta, että minkälainen on estesatula, niin te huomaatte, että niinku, se ei ole todellakaan tämän näköinen, mikä tässä on. Joo, sillä on panssarivyö ja se tekee siitä varmaan niinku heidän mielestään vielä enemmän estesatulan, mutta valitettava fakta on, että se ei niinku, ne kuvat, mitä täällä on heidän sivuillaan, niin se ei ole. Se ei ole ton näköinen. Ja mä olen todella hämmentynyt, että mitä tapahtuu. Mut ok. Ja sitten täällä on uusia suitsia ja... Nää on kivan näköisiä sentään. Et... Joo. Mut mä mietin vielä tota... ton satulan kanssa. Koska... En osaa oikein sanoa. Mutta tosiaan, Lindan pitäisi olla täällä. Tossa. Are you interested in show jumping? Then you're in luck. Thomas is holding a special exhibition here at the Moorland Stables. If you like to try out show jumping for yourself, I help to set up a course that adheres to regulations for the sport. Even though we won't be judging you, this will give you a good idea what it's like to compete in professionally. Of course, what I'm most excited about are the new jumping saddles from legendary saddle maker Rex Stamper. Joka ei muuten tiedä mitään edes tästä tuoden teosta. Siis, oikeesti, kun katsoo vaikka ton satu... What? Itse asiassa Tessa on tossa hyvin tossa vieressä. Niin, tämähän on tosi kapea tosta kohtaa. Olisikohan näillä muilla ihmisillä? Ei. Mut siis, ei tää on niin kapea. Olisiko sulla? Ei. Tää. Miksi kenelläkään oo tällä hetkellä sitä satulaa? Tule sinä sieltä. Sinä. Tos, joo, se on tosi kapea tossa kohtaa. Hän pysähtyy tonne. Eiku tossa näkyy. Tosta, katsotte. Tommonen kapea tossa kohtaa. Katsotte tätä. Ainakaan se ei näytä niin kapealta tässä. Tää on tosi hämmentävää. Se on niin paljon erilaisempi, se on niin kuin... Ne on tehnyt sen meteorille, kuten se pitäisi olla. Ihan oikeesti. Ja sitten meidän hahmolle niin kuin ei. Ok. Mut okei, okay, yeah. Enough of that. You can find the saddles at the equip shop here in Moorland along with the matching track. Matching tack, joo. Enjoy the exhibition if you weren't already pursuing show jumping as a focus, maybe this will engage a new passion. No siis mä rakastan esteratsastusta, vaikka mä en oo ratsastanut vuosia, mutta kuitenkin. Linda, what are you doing here? Yhtäkkiä alkaa tää. Ei vitsi. You don't think we show riders are always riding into danger, do you? It's important to manage a good life-work balance. You can't save the world if you're burned out from stress. It isn't easy balancing soul rider duties, family, school, competitive riding, working for parents, keeping up with my favorite shows and comics, not to mention the novel I've been working on, and spending time with my cat Misty. And before you ask, I do not have a time turner. In fanfiction, siinä oli Harry Potter -referenssi. Se on oikeesti Potterhead. Oh my god. Tää tekee enemmän sitä, että minkä takia mä kossaan sitä. Okei, okay, joo, mä jatkan.
kun sillä on kissa ja kaikki. Ah, okay. Joo, jatkan. Fanfiction has taught me if fanfiction has taught me anything, it's that mixing magic and time traveling never ends well. And ekun jaa. Okei. Okay. Cool, tää musiikki. Eiku, ooo! Tosiaan! Tämähän on niinku oikea estekisa, joo. Tää ei ole SSO-numma, vaan niinku... Tää on semmonen, että miten oikeasti kilpailuis... Paitsi ei tulis näin jyrkkää käännöstä oikeassa kilpailuis. Tää vois tulla, mutta... Niitä yritetään välttää, mutta tosin jokainen saa valita omat reittinsä aina. Onks tää uusi musiikki? Oh, Ytris. Mä tykkään tästä musasta. Hoi, trippeli, ei! Mitä? Okei. That was cool. Mitä mennä tätä uudestaan? Mä katsoin tuolla just sanoa, että kukaan ei varmaan mieti tätä ikinä, mutta mä oon tässä silleen, oh, yes please, I will. Mut, yes. Ei tässä sen enempää. Tää oli tämmönen mini, tämmönen pieni hypetys ja näin. Mut, joo. Tai hypetys, enemmänkin mä valitin toista satuloista ja kaikesta. Mutta tosiaan. Saa nähdä, mitä... Meinaaks ne tehdä parannuksia, mut sanonpahan vaan, ne ei näytä yhtään samalta, mitä ne näytti kuvissa. Ja mun mielestä that's false marketing. Elikkä niinku ihan väärää kuvan antaa asiakkaille. Joten joo. Mutta joo, minä jatkan tässä tätä näin ja joo. Niin, yes. Eipä muuta kuin, että nähdään ensi videoiden parissa. Se olisi sitten morjesta!